Petrausta lisää, saa mennä vaikka metri vai mitä. Panetko Anttiin, Antero? Et pane, vaan nyt Arsi Harju latausta tähän työntöön ja anna mennä. Suomi on kerran saanut kuulantyönnössä olympiakultaa, mutta siitä on 80 vuotta. Silloin nimi oli Ville Pörhölä ja nyt lähtee ja menee taas sinne aivan samaan kohtaan. Kyllä mies on osannut... Nyt Juha Kymppi. Vähintään. 10,7 Juha Hirvi, loistava laukaus. Nyt on kyllä mitali todella lähellä. Sen ympäri ja sitten kohti maalia. Ja kuten Mikko totesi, kertoi Yhdysvallat 7, Iso-Britannia 4, Suomi kärjessä. Ja nämä kolme maata meitä kiinnostavat siksi, että kokonaistilanteessa Suomella pisteitä 42. Taidot, mitä sinulla vain ikinä on siellä, niin hyväksi. Markohan on hyvä vyöryttäjä, hän on myöskin hyvä nostaja. Erikoisesti juntta on miehen lempiaseita, mutta nyt lähtee varmasti tästä kuivaa miestä yrittämään vyöryttämään. Ja vyöryttääkin, ottaa siitä, mutta vain yhden pisteen vyörytys, niin kuin tässä on tapana, että toinen sitten kun huomaa, että lähtee, niin ottaa varman päälle ja antaa mennä reilusti ympäri. Sitten seuraavaan jo valmiina. Kiekko liikkeelle ja osuu jälleen, joten hyvin Kemppainen on tässä kilpailussa edelleen mukana. Yksi pummi häntä rasittaa, mutta jaettu ykköspaikka on yhä haarukassa, jos tässä tuplassa tulee kaksi osumaa. Yhteen osuu ja toiseen osuu. Marko Kemppainen huudattaa paikalla olevaa suomalaisvaltuuskuntaa. Huimaa taistelua suomalainen täynnä. Lähtee haastamaan Doktorishviliä. Ei tämä kamppailu ole ollenkaan vielä ratkennut, kun suomalaisella on siinä selvä painostus päällä. Doktorishvili pyrkii Vyötäisille, mutta ei pääse suomalaista yllättämään. Ne nyt painaa ylihannuksella päälle. Tahti on löytymässä ja aikaa on vielä runsaasti ratkaisevien. Häkkinen kärjessä, Vinra toisena, Zhu kolmantena. Ja tässä Henri Häkkisen finaalin neljäs laukaus, tasan 10. Ei ole täysin tyytyväinen, mutta päälle 10 kuitenkin. Alkukilpailussa ampuu Yhdysvaltain Kagdel, jolla edelleen vaikeuksia saada tuota kiekkoa kunnolla tuohon tähtäimeensä. Ja seuraavaksi tulee virhe myöskin Kazakstanin Srutsajevalle ja Mäkelä-Nummela ampuu seuraavana. Osuma varmasti ja tarkasti, kyllä tässä on nyt sitten... Hyvin on lähtenyt suomalaissoutajien matka liikkeelle. 1.40-1.04 oli suomalaisten väliaika tuossa 500 metrin kohdalla ja tämä sitten 500 tonniin matkavauhti, jossa suomalaisten tahti on noin 34 vetoa. Ja nyt sitten Tero, nyt olisi tilaisuus iskeä ensimmäisellä kierroksella. Heti pitkä raapaisu, Tero pitkämään ensimmäinen heitto lähtee korkeuksiin, leijailee, kantaa, tulee ja 84 metriin. Sieltä tulee heti tiukka avaus tähän ensimmäiselle heittokierrokselle. Puolan Klepacka neljäs, italialainen tulee sinne viidentänä, sitten Turpetää kuudes. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa tällä hetkellä? Rupeamme myös pitämään silmällä kokonaistilanteen kehittymistä. Urakkaansa oli 6.2009 viime vuonna Dekussa. Siitä on paljon jerkkua takana. Matalan näköinen kaari on myös tämä Antti Ruiskasen avausheitto. Ja lähelle 80 metriä. Hirvittävästi oli voimaa taustalla, mutta liian matalalle keihäs lähti kädestä. Ja tuolla voimalla ja matalalla kaarella se päätyy kuitenkin lähes 80. 2-3 veneen mittaa, mutta vene on hieman ylempänä siinä tuulessa. Pääsee ajamaan hieman paremmalla vauhdilla sinne merkille. Kyllä suomalaiset merkille tulevat. Huhhuh, no niin. Tästä se sitten alkaa. Loppu suora. Ja tämä tietää sitä, että Katie Taylor joutuu olemaan varpaillaan. Hän tietää kyllä Mira Potkosen aseet, on otellut häntä vastaan kolmasti ja voittanut myöskin kolmasti, mutta näistä otteluista on kulunut jo pitkä tovi. Nuo kaksi ensimmäistä tappiota ovat 3 vuoden takaa ja viimeisiin vuodelta 2020.